Laitetaan vähän kautta purkkiin tässä joulun kynnyksellä. Miksu, mitkä joukkueet ovat olleet syyskaudella Valioliigassa onnistujia? Laitetaan puoli kautta purkkiin. Ei laita koko kautta purkkiin. Kyllä mä sanoisin, että totta kai Man City. Huikee, aivan fantastinen. Se, miten ne pelaa, napsii isonumeroisia voittoja. Ja ennen kaikkea se on viihdyttävää, se on tehokasta. Ja näkee, miten pelaajat nauttii siitä ja ylivoimassa johdossa. Ja mun näkemyksen mukaan mestareita ehdottomasti. Toisena ehdottomana onnistujana tulee Burnley. Se, että Burnley taistelee Champions League-paikasta sarjan puolivälissä, niin kyllähän se on huikeeta. Ei kukaan sitä olettanut. Kaikki luulisin, että tietysti Burnley-fanit ehkä pienessä mielessään, että sarjan puoliväli ehkä pikkusen yläpuolella, ei ehkä europaikoille, mutta sarjan puoliväli yläpuolella, mutta suurin osa varmaan, jotka Valioliigaa seuraa, niin veikkasi, että Burnley taistelee siellä säilymisestä, niin kuin varmaan heidän tavoite oli tälle kaudelle. Mutta se, että ne keikkuu tällä hetkellä taistelemassa Champions League-paikasta ja Eurooppa League-paikasta, niin aivan huikeeta. Ja se, miten se joukko on organisoitu, se, miten Sean Dyche on sen organisoinut, saanut sen 4-2 pelaamaan tehokkaasti puolustuspeliä ja ole varne hyökkäyspelissä, käyttäen isoja hyökkäjiä, nopeita, vikkeliä hyökkäjiä, hyvin kombinaatio pelillä yhteen, on kyllä hieno katto. Kyllä mun täytyy nostaa myöskin Huddersfield ja Brighton, nousia joukkueet, jotka on sarjan puolessa välissä. Ei toki vielä safetyssä, ei missään tapauksessa, mutta ihan mukavasti sarjan puolessa välissä. Ja varsinkin Huddersfield, se jalkapallo, mitä he pelaa, varsinkin kotikentällä, on viihdyttävää, on hyvää jalkapalloa. Wagner, erittäin hyvää työtä, nosti seuran Valioliigaa, mikä oli kaikille yllätys ja hieno asia Valioliigalle ja tämmöinen piristysruiske. Mutta se, että kuinka he ja Huddersfield ja Wagner saa pelaajista irti niin paljon, niin on ollut kyllä ehdottomasti positiivinen tälle puolikkaalle. Brighton, vähän samalla lailla kuin Burnley. Todella organisoitua puolustuspeliä. Chris Hughton ei tietää pelaajiensa rajat, ei lähde hakemaan mitään todella tämmöistä expansive-peliä, vaan hakee sen puolustuspelin kautta, organisoidun pelin kautta. Yleensä se on 4-2. Ja pisteet tulee mukavasti siinä puolessa välissä sarjaa, mutta niin kuin sanoin, niin nämä joukkueet vielä ei ole safetyssä. Burnley on safetyssä. Se on selvä juttu. Mutta nämä joukkueet on safetyssä. Ja mä sanoisin oikeastaan sitä, että jos katsotaan sarjataulukkoa, niin se on aina tuonne Evertoniin asti, jolla on 25 pistettä tällä hetkellä. Niin kukaan siinä, ja Everton on 9. Niin kaikki oikeastaan joukkueet, jotka on Evertonin alapuolella, niin ei ole vielä safetyssä. Eli paljon on pelattavissa, paljon tulee muutoksia. Ja tosi mielenkiintoinen toinen puolisko tällä kaudella tiedossa. No, onko ollut syyskaudella jotain selkeitä epäonnistujia joukkueiden osalta? Sarjahan lähti huonosti käyntiin Crystal Palacella West Hamilla. Ja heitä mollattiin ja tuli valmentajavaihdokset ja mutta he on noussut nyt sinne sarjan puoleen väliin. Eli voidaanko sanoa, että heillä on huono puolisko ollut, koska tällä hetkellä on sarjan puolessa välissä, no Crystal Palace, West Ham, kyllähän West Ham isoina seurannut, niin hyvin monet toivoo ja olettaa, että West Ham olisi siellä korkeammalla ja taistelisi Eurooppa-liigapaikasta vähintään. Mutta ehkä se huono lähtö tähän ensimmäiseen puoliskoon, niin on kostautu niin paljon, mutta nyt näyttää hyvältä. Viimeiset muutamat pelit on ollut todella hyviä. Newcastle, viivan alapuolella, loistava seura, mahtava seura. Mitkä fanit, aivan superfanit. Ja Benitez, kokenut valmentaja. Joo, Benitez ei ollut tyytyväinen siihen, että hän ei ole saanut hankkia haluamiensa pelaajia ja pelaajatyyppejä. Mutta se, että ne on viivan alapuolella, niin se on yllättävää. En usko, että hyvin moni, ainakaan minä, en olettanut, että Newcastle olisi vainnut niin alas. Swansea, sarjan jumpona, pikkusen rupeaa ero kasvaa viivan yläpuolelle. Pelaajan hankinnat ei mene ihan nappiin. Se peli, mitä he pelaa,
he yrittää pelata hyvää jalkapalloa, ei toimi. En tiedä, olisiko parempi, että Swansea ottaisi enemmän tämmöisen Burnleyn, Brightonin tapaisen pelityylin ja hakisi sieltä varmasti tasureita enemmän kuin on tähän asti saanut. Ja sitten sitä kautta 1-0 voittoja. Mutta ehdottomasti West Brom, yksi myöskin, joka on alisuorittanut. Siihen nähden, missä on aikaisemmin keikkunut. Viime kaudella Tony Pulis loppujen lopuksi West Brom oli yllättävänkin ylhäällä sarjataulukossa. Ja tietysti odotukset oli silleen, että he parantaa. No, Tony Pulis sai lähteä ja Alan Pardew nyt nähdään, miten hän muuttaa sen ja saa siellä tehoja aikaan. Et toki vielä ei ole ratkaistu mitään putoajia eikä tämmöisiä, mutta se, että nämä seurat nähdään viivan alapuolella tällä hetkellä, niin on pikkusen yllättävää. Ja totta kai pitää sanoa, että ensimmäinen jakso on mennyt penkinä läheltä. Stoke tulee alas koko ajan. Ja Mark Hughes, hän pikkusen rupeaa varmaan pehväpuolella kuumottaa, mutta se, että Stoke on juuri viivan yläpuolella, niin kyllä sitäkin voidaan sanoa pettymykseksi. Stokella on hyvä joukkue, heillä on iso pelaajabudjetti, todella iso. Ja siellä on nimimiehiä. Se, että hän juuri siinä viivan yläpuolella, niin on pettymys. Everton on mielenkiintoinen kanssa. Everton, joka aloitti kehnosti. Ja oikeastaan syy tästä viime, niin kuin aikaisemminkin sanoin, sitä viime kesän pelaajasaalista ja kuinka paljon sinne otettiin uusia pelaajia. Ehkä liian monta. Ja sen takia Kuuman sai maksaa. Samalla taas tuli vanhana kettuna, niin minkä muutoksia hän on saanut aikaa ja tuloksia, pisteitä noussut mukavasti sinne Leicesterin kantaa jo. Ja uskoisin, että pelkästään näillä muutamilla 4-5 tuloksella ja miten he on noussut sieltä viivan tuntumasta, putoja viivan tuntumasta, niin aina taistelee Eurooppa-liigapaikasta, niin on aika mielenkiintoista. Totta kai pitää mainita Leicester myöskin, miten heillä kausi lähti alkuun ja viivan alapuolella. Manageri sai lähteä, Shakespeare. Mutta nyt viimeiset kierrokset on ollut erittäin hyviä ja siinä on saatu potkua ja he on noussut ehdottomasti turvaan putoamiselta, mä näen sen. He saa tarpeeksi pistetä tokalla puoliskolla, että putoamisvaaraa ei enää ole, mikä oli vielä 7-8 kierrosta sitten. Kärkitaistelusta on vähän kysyttävä. Man City kiskonut syksyn aikana valtavan kaulan. Voidaanko silloin sanoa, että kaikki muut suurseurat on alisuorittanut? Mutta en mä haluaisi sanoa, että Manchester United ja Chelsea on epäonnistunut. Manchester City on vaan ollut niin hyvä. Yksinkertaisesti. Ja vähän sama juttu kuin mitä on Espanjassa. Barcelona vaan on niin hyvä tällä kaudella. No ei Madrid, Real Madrid ei ole niin hyvin pärjännyt, mutta ja saanut pisteitä. Mutta Liverpool 4 pistettä Chelseastä. Ei ole mahdotonta Liverpoolin saada Chelsea kiinni, mutta se, miten Liverpool puolustaa, niin se on pettymys ollut ehdottomasti. Ja uskoisin, että siellä tulee muutoksia pelaajarinkiin tammikuussa. Mutta Arsenal, uskoiko kukaan pienessä mielessään todellakin, että Arsenal olisi ollut mestaruustaisessa mukana? En usko. Tottenham. Mä veikkasin, että Tottenham olisi ollut siellä mestaruustaisessa mukana, koska pari aikaisempaa kautta on antanut siihen suuntaa. Ja siellä on kehitystä ja ne pelaa loistavaa jalkapalloa. Mutta pikkusen on takerilla. Johtuuko se Wembleystä? Mistä se johtuu? Vaikea sanoa.